sä tota, aloitit sun pelaajauran pallopojissa. Minkälainen joukkue on pallopoja? Tää tuli ainakin itselle vähän tämmöisen yllätyksen, että en ole edes kuulkoon joukkue. Okei. Okay. Joo, se on tota, Johanneksen kentällä treenasin koko nuoruuden ja sitten tota, treenasin yksin. Ja sitten kun oli pallopoikien treenit, niin olin siellä. Se oli hieno aikaa. Mä aloitin siellä, kun mä olin 6 ja lähdin sitten, kun mä olin vähän yli 10-vuotias. Niin pallopojat on hieno perinteikäs joukkue ja tietenkin nyt on tuolla Etelä-Helsingissä on vahvoilla ja nyt oli myös pallopojat Lauttasaari aikoinaan ja se on levinnyt tietenkin iso juniorijoukkue ja hyvää työtä teki silloin. Niin, onko se ihan tämmöinen luonnollinen tie edetä sitä niin HJK:han, varsinkin jos haluaa niin ehkä enemmän kehittyä? No ehdottomasti, että kaikki tietää, että HJK:n organisaatio on tällä hetkellä paras ja on aina ollut, että täällä on parhaimmat valmentajat ja kuitenkin se, että sä pelaat parhaimpia vastaan ja treenaat parhaimpien kanssa, niin se kehittää sua pelaajana myös, niin sitten mun oli jossain vaiheessa tehtävä se ratkaisu ja se oli hieno, hyvä ratkaisu tietenkin. Niin, HJK:n junnuputkia on paljon kehuttu, niin onko se ihan maineensa veroinen? No on ehdottomasti, että ylivoimainen Suomessa, että se on tietenkin hieno asia HJK:lle, mutta tietenkin toivoo, että muualtakin muiden organisaatiot kehittyy. Se oli Suomen jalkapallolle tärkeä asia ja mä uskon, että HJK:lta pystyy ottaa moni mallia, että se on selvä asia ja se on hienoa, että HJK saa edelleen nälkäisiä toimijoita kaikin puolin sekä yläkerrassa, että tietenkin jokainen pelaaja, joka vetää klubipaino päälle, niin tietää se, että tämä on mahdollisuus päästä eteenpäin uralla ja viedä myös suomalaista jalkapalloa eteenpäin. Niin, sä oot käynyt HJK:n junnuputken läpi ja sitten 16-vuotiaana niin debyytti edustusjoukkueessa, niin oliko tämä nuoren Mikael Forssellin sellainen yksi unelma, mikä toteutui silloin? No oli ehdottomasti, että mä muistan sen, tuli aika yllätyksenä, että mä pelasin. Mä olin B-junnun ikäinen ja treenasin A-junnen kanssa ja pelasin A-SM ja sitten sain kutsun treenata miesten kanssa ja sain sitten vielä siihen debyytin päälle, niin olisi tietenkin hieno hetki, mutta jalkapalloilija tietää, että haluaa aina enemmän ja se, että debytoi missä tahansa joukkuessa, niin ei tietenkään tarkoita vielä yhtään mitään. Viime kaudella teet paluun sitten HJK:han, niin muistatko silloin, kun 98 lähit HJK:sta maailmalle ja palasit nyt viime kaudella, niin oliko HJK paljon muuttunut? On se hirveästi muuttunut, että me pelattiin tuossa Bolliksella, tuossa Nurtsilla vieressä ja tietenkin se, että HJK:lla on tämmöinen stadion nyt, niin tämähän on ihan aivan mahtava keskellä keskustaa ja tällaisessa niin kuin ympäristössä niin, ja muutenkin, että se, miten niin kuin HJK on kehittynyt joukkueena, niin on se ihan mielettömästi, on se mielettömästi mennyt eteenpäin ja niin kuin mä sanoin, niin täällä on hirveästi ihmisiä yläkerrassa ja taustalla, jotka haluaa, että HJK pääsee Eurooppaan ja kehittyy seurana ja semmoisena seurana, joka pystyy haastamaan muita pohjoismaalaisia joukkueita esimerkiksi myymällä pelaajia eteenpäin ja sillä rahoittaakseen omia junnuja ja muita, niin se on hieno visio, mikä on ja mun mielestä sitä varten niin kuin meidän kaikkien pitää tehdä duunia. Niin, sä mietit nyt HJK:t seurana, niin kuinka lähellä HJK on tämmöistä Euroopan, ei välttämättä huippua, mutta tämmöistä Euroopan suurseuraa ja niin kuin organisaationa? No, totta kai aina on parannettava, se on ihan selvä asia. Se on helppo sanoa, mutta HJK:ssa tehdään paljon asioita oikein ja mä luulen, että se suunta ja se visio ja strategia, minkä HJK on nyt tehnyt seuraaville vuosille, niin mitä nyt itse tässä vähän katsonut ja ymmärtänyt, mikä se voisi olla, niin se on kyllä olla ehdottomasti oikealla jäljellä. Nyt tietenkin se on paljon joukkueessa kiinni ja pelaajista kiinni, että me kaikki tiedetään, että mitä se Eurooppaan pääsy ja Champions Leaguean tai Euroopan liigaan pääsy merkitsisi, että se olisi tietenkin iso askel kaikin puolin sekä seuralle että Suomi-Fudikselle. Oliko se ihan selvä valinta, että HJK:han palaat Suomeen ajattelua? Ehdottomasti. Tämä on Suomen paras seura. Me ollaan tässä etitty klubilaisuutta ja mietitty, että mitä se oikein on. Niin mitä Mikael Forssell sun mielestä klubilaisuus tarkoittaa? No se varmaan kaikki tietää sen, että ainakin mulla pienestä asti, niin kun mä pelasin sitten HJK:ssa eka kerran, niin mä kävin just Sepänpuiston kentällä, Johanneksen kirkon kentällä, niin mulla oli pelipaita päällä aina, HJK:n pelipaita, ja kaikki tiesi ja tuli kysyä, että pelaatko klubissa, ja tuli sekä mun ikäiset, vähän vanhemmat, aikuiset, kaikki tuli kysyä, että pelaatko klubissa. Aina että se, että itse, että sun on pakko olla hyvä pelaaja, että sä pelaat klubissa ja pelaat sen edäreissä, ja se oli aina se, niin kuin se, että se oli se juttu, ja mulle se on aina merkinnyt sitä, että HJK on se paras joukkue, missä mitataan ja se, että sinne
pääseminen kautta siellä pelaaminen on jotain aivan fantastista ja erikoista. Niin, Mikael Forssell, mistä sä vielä unelmoit peliuralla? Maaleista. Se on mulle kaikki kaikessa. Että mä haluan tehdä maaleja ja maalit tuo mulle iloa. Ja semmoinen, että pääsee pelaamaan ja iloitsemaan jalkapallosta, se oli se syy, miksi mä tulin HJK:hon ja sitä mä haen täällä. Kyllä. Kiitos paljon, Mikael Forssell. Kiitos. Thanks.